Terve taas! Pimeyttä kohden! Kello tulee 5 iltapäivällä. Oho! Mitäs täältä löytyy? No mitäs täältä löytyy? Ylämaantie! No niin, koiran paskaa! Mä meinasin, kun mä kärsin omenoit, niin sielläkin on noita läjiä, niin... Säätänä. Mut mulla on yllättävän siistiä, että vahingosaste. Mut kannattaa putsata ennen kuin menet sisälle. Putsa kunnon, sinne hiekkaa hei! Ei mut oikeesti. Vittu, se on kun liimaan on koiran paskaa tarttuu. Maistetaas Ylämaantie, vai mikä tää on? Helvetin kallist, 15 euroa, mitä tää on? Tääs... Hyi vittu, kun... Matti. Sun piti tehdä toi. Mikä? Että olis näyttäis kenkä, etkä puhunut mitään. Enää käy niin nenää se koiran paska, että... Huhhuh. Se on sitä itseä. Hyi vittu, sulla haisee kengä. Menny perkele tonne hiekkaa pöllyt tänne. Hyi vittu, minä haise tänne asti. On hajuaristi tallella lasolla. Pystele hiekkaa kunnolle. Täällä on helvettimässä sisään kävele, kun se jää mattoihin sit ja kaikki. Koputtelet ne johkuja raavit jollain tikunpätkällä tos. Täällä on perkele, kun ne koirat paskoo pitkin nurmikoita, jos se ei tarkkana on, niin... Voi olla kengän pohjis, juu. Normi perjantaita tässä taas ruvetaan viettämään. On muuten suun mukaan juoma tää. Ilman kostaa vähän kalliimpaa kuin 11 euron taskumatit. Närästää. Vittu mitä haisee koiran paskana. Tällästä. Ei tuulekaan yhtään. Pakko pistää tupakiksi perkele. Tänään vasta aloitin polttaa taas. No se nyt rupee maistuu, kun on muutama kalja alla. Viihdekäyttöä. Hyi vittu, täällä on se paska! Mä piereeks toi ruttu tossa vieressäkin voi olla. Makaa tossa. Onko rutun paskaa? Haisee ihan rutun paskalle, niin. Ei tässä. Toista veikkaa odotelles, vaihdetaanko jo tänään renkaat sen autolla. Mitä tehdään? Vai lähdetäänkö naapuriin saunomaan? Tuleeko sieltä soittoa Hillemalla? Ruttu. Ruttu lepää siinä. Älkääkää nyt kysäkö 100 kertaa kovana toi koira. Mitä se nyt oli taas? Oliko se 6 vai 8 vuotta? Jompikumpi. Kahdeksan. Olisiko 8 vuotta vanha koira, niin laskekaa siitä, että on se ainakin lasluliikönen. No niin kuin ihmiselämä, ihmisiässä. Kuunnellaan tuollaista vanhaa ratioa, ei vitty kaivaa tuolta puhelimia tuolta puovipussista. Posket on taas tänään. Tintit juu tuolla tappelee hyvin tuolla puunoksalla. Tossa näkyy tuolla. Missä? Tuolla jossain koivun kyljessä on palleroita. Oli tossa pöntössä kauroa, kun laitoin sinnekin esää. Tuolla päätalon edessä, niin siellä on kaikki kaurat syöty. Täysin kävin täyttämässä nekin, että on taas hömöjä, homoja, hinttitinteillä, ruokaa ja varpusilla siellä kauroja. Joo, kaivas sillä saatana. Mahdollisimman silleen, ettei noi... Vien vittuun nyt! Vitu homo! Saatana mä syötän kohta noin koiran paskat. Mutta tällaista. Suklaata. Sokit. Paljon maksat, kun lipasen? On sulla 50 pystyssä. Paljon maksat? Unohdetaanko velka, kun lipasen koiran paska? Eikö maksat sen perkeleen? Kato! Turhaa kato! Kato!
Sä varmaan luulee, että mä lipasin. En lipase 50. Kyllä vähän enemmän tarvis maksaa. Että. Pikkasen enemmän sait heittää rahaa, kun... Kohta lähtee laatta. Jos sitten. Ja vittuu nyt siitä putsaamassa nyt pasasikin. Mä en ku paskaa. Jotenkin käy vaan enää, nyt on niin herkkä. Laslo on herkällä päällä. Joo, katellaan taas. No niin, nyt ollaan täällä. Täällä on lämmin. Onko laittaa vielä puhaltamaan? Tarkenee. Kohta on pimeäkin tuolla ulkona. Näin. Auto tallissa. Ai. Siinä on muuta hyvä mikki oikeesti, ihmiset. Tää on vanha jo. Olisikohan tää jumalata 20? Vittu, tää on muuta vitun vanha vehe. Rupee miettii. Ainakin 20 vuotta. Varmaan. Kyllä se vielä pelaa ja tolhit saa vaan paksumpaakin. Suosittelen Telvinin vehkeitäkin ihan jees. Nää uudet on vielä parempi vissiin. En tiedä. Toimii! Kaasuukin on vissiin vielä. Kupia vähän. Joo, itse se paalipiikki, niin kyllä hyvin. Ai säkin oot jotain räkin. Lankaa vaan tulee. Tulee jo. No sen kyllä huomaa, että on joku hitsannut täällä, kun ei putsannut tota. Ei siitä sen enempää. Tossa on langan syötäs vähän ongelma. Onks täällä muuten lankaa paljon? Oi vittu, on. Mä en nyt jaksa. En nyt jaksa katsoa. Joo, vieläks tuo kello? Vittu, tuohan muuten kävelee tuo kello, se on ajassa. Ihme. Ihme, saatana. Kuusi yli. Tällästä. Ei nyt vissiin renkaat, vaan yöt lähtee vissiin vielä viemään laavukuormaa vielä tonne. En tiedä, miten ne touhuu. Laslo ei tee tänään enää mitään. Ottaa kaljaa. Tässä näin. Lämpin on. Täällä on lämpin. Sitä näihin kuviin.